Jes, Lauri, kerro, jaa meille, sä viime viikolla olit herätyskokouksessa mukana ja tulit kertomaan, että Herra teki ihmeen sinun elämässäni. Jaa meille lyhyesti, mitä tapahtui viime viikolla? Koko viikkohan oli tosi mahtava viikko, jokainen ilta, jossa olin mukana, aina vaan parani ja se oli niin mahtavaa, että mä suorastaan silloin perjantai-iltana tunsin, että vielä lisää, tätä lisää kerta kaikkiaan. Mutta sitten keskiviikkoiltana täällä oli tilaisuus saada parantumisen ihme. Mä oon saanut aikaisemminkin parantumisen ihmeen. Jeesus on parantanut mun käden. Se ei nousu kovin pitkälle tänne, mutta nyt se nousee vaikka minne. Ja sitten silloin keskiviikkoiltana pastori Tomi kutsui tähän eteen kaikki ne, joilla on jotain kipuja tai jotain sairautta. Ja mä tuolta tulin sitten vähän niin kuin sillä tavalla, että ei mulla varmaankaan mitään ole, että se on niin vaan pientä, kun eläkkeellä olevalla ja varsinkin näin vanhallahan saa olla joku kipu jossain päin. Muutahan se ei tunne elävänsä. Ja minulla oli kova kipu jalassa. Se oli niin kova, että mä en oikein niin kuin tykännyt lähteä lenkillekään. Ja sitten tässä pastori Tomi rukoili siihen jalkaan paranemista. Ja mä tunsin... Tämä tunne tulee uudelleen ja uudelleen. Se, että Jeesus parantaa. Jeesuksella on se voima ja valta. Ja meillä kaikilla on mahdollisuus saada, kun me rukoillaan ja pyydetään sitä, että meille annetaan se voima, että me voidaan parantaa itse kukin. Jokainen meistä pystyy siihen sen tekemään, kun me uskomme. Ja tämäkin oli uskon asia, että se jalka parani. Koska jos mä olisin vaan epäillyt, että ei se varmaankaan, koska se on monta vuotta kestänyt jo. Se on niin kauan kestänyt, että eihän sitä nyt millään voi joku... Lääkäritkään ei pystynyt sanomaan, että mikä siinä on vikana, mutta se vaan oli. Se oli vaan kipeä. Halleluja! Mä oon terve siltä osin! Ja muutenkin tunnen itseni hyvinkin paljon terveemmiksi kuin aikaisemmin. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Lauri. Ja sanoit, että ei ole myöhäistä tulla Raamattukoulu kenellekään. Joo, todellakaan. Niin kuin mä sanoin, joo, ei ole yhtään myöhäistä. Tiistaina voitte tulla hyvin mukaan. Mä oon sen saanut selville, että ei, viime viikkohan oli semmoinen, että tutustuttiin. Ja nyt sitten kunnolla aloitetaan. Ja 9 kunnolla, kerta kaikkiaan. Se on kerta kaikkiaan. Joo. Ja kaikki mukaan, todella. Nekin, jotka sieltä katsoo, varmasti siellä moni katsoo, että ei tonne, mutta nyt on sinun aika tulla. Nyt on sinun aika tulla tänne. Aamen. Herta kaikkia. Kiitos Lauri, mahtavaa, että olet meidän kanssa täällä. Aamen.